Joopa joo, se olisi tiistaipäivä ja 5. päivä syyskuuta. Taimaan pamokissa on 30,5 astetta lämmintä ja pilvinen aamu on ollut. Aamulla tuli pikkusen tihkusajetta, ei kuitenkaan edes sen vertaa, että olisi tuonne sajemittariin kertynä. Ja sieltä meidän mysteerivieraskin on tänään tulossa. Ei vieläkään paljasteta sitä, että kuka sieltä tulloo, mutta suomalainen ukko sieltä on tulossa ja tulee poikkeuksellisesta suunnasta, kun tulee tuolta pohjoisista. Yleensä suomalaiset tulee aina tänne tuolta Bangkokin suunnasta, mutta tämä tuleekin tuolta pohjoisen suunnasta. Ja tuossa kävin just hakemassa, kun kilahti puhelimeen viesti, että minulle on tullut parseli tuonne Tannin Virmalle, Kerry toi. Minä tilasin semmoisen sääaseman, kun tuo vanha, mistä myö aina on katsottu lämpötilaa, niin se ei oikein enää pelitä. Siinä ei toiminnot toimi. No kyllä siitä nyt lämpötilan näköä, mutta ei paljon muuta. Niin kuin nuo ilmanpaineet ja nuo, niin ne ei enää siinä toimi. Jaha, sieltä meidän mysteerivieras kyllä soittaakin nyt. Terve! Justiinsa on kuule videota tässä kuvaamassa. Odotapa hetki. Joo. Nyt. Pysähty koko kuvaa. Nyt pitäis toimia ehkä. Sä oot muuten sitten videolla. Just on kuvaamassa videota tässä, niin. Mahtuu. Vaihoin just isomman muistikortin sitä varten. Joo. Oliko se myös mikä fyysisesti isompi, vähän paksu? Ei se kyllä ollut, kyllä se oli vaan ne isommat numerot siinä. Joo. Ei mitään joo, kun tuo puhelin tosiaan tympiä, kun ne yhdistyy noihin Bluetoothin soittimiin, kun on Bluetoothin päällä, niin. Joo, niin se tekkö. Joo, kun mulla kai jo autsa mikkiä, niin. Eihän siitä sitten pitään tuu sitä puhumisesta, mutta joo, mä lähden tässä hissukissa tätähän niin lähin joitse asiassa. Että. Joo, se on pari tuntia niinkö? Joo, pari tuntia no ainakin, että niin mä tuut sä rauhalliseen tahtiin, että jos pitää pysähtää jossain, niin mä pysähyn. Ja oikein. Auto on tankattu kyllä, ettei sen puolen tartu, mutta jos kuskille tulee jotain, niin pitää juotavaa tai käy vessassa, niin sen mukaan. Kyllä. Tulee ihan rauhassa vaan. Ja joo. Varovasti. Joo, kyllä. Chok dii, kaplot dii diina, niin kuin taimaalaiset sanoo. Kapsasaale. Joo, mutta kohta nähdään. Tämä selvä, jatketaan. Jatketaan. Selvä, morjens. Moro. Siinä kävikin nyt niin, että meidän vieras soitti justiinsa, kun oltiin kuvaamassa videota, mutta ei se haitto. Sekin käy. Minä tätä pakettia jo tästä vähän aukasin ja täällä on tai en kahtona vielä mitä on sisällä, mutta sen verran, että muovia leikkasin tuosta. Niin tuon näköinen sääasema on siellä, nyt pääsee kahtomaan säätä. Täällä on outdoor, indoor ja kosteusrosentit ja ilmapuntarit ja kuuasennot ja kaikki mahdollinen. Wireless weather station. Tää oli jotakin pikkusen vajaa 20 €. Euroa tämmönen paketti. Katsotaan mitä täältä löytyy ja katsotaan samalla toimiiko tämä. Tämä on oikein kahtokea, niin tämä on oikein jalopuuta. Jalomuovia. Siinä on tuommoinen näytön suoja ensin näin.
Tinkäs tämä toimii? Sikäli mikäli meillä on oikein kokoisia pattereita tähän. On. Niitä löytyy. Tässä ei ole ainakaan ei ole paikallaan pattereita, jos ei ole täällä paketissa sitten. Ohjekirja löytyy. Ja ulkoilmasensori. Ja tännekin kuuluu kaksi patteria. Ei ole pattereita mukana tässä vehkeessä. Joskus näissä aina on. Tässäkin on tämmönen näytön suoja. Jää, ja sit täällä on USB-johto. Toimiikohan tuo sitten tuota niin tuo yksikkö, niin tuota tän saattaa saada toimimaan tuosta DC-9V. Ruppaiskohan tämä toimimaan? Minulla on nimittäin tuossa noita USB-pistokkeita. Mikäs näistä olisi ylimääräinen? Tuossa on tuommoinen lyhkäinen johto, otetaanpa se pois. Kokeillaan, jos sen saa tuohon suoraan tuohon USB-hen, niin eihän tuohon tarvii pattereita laittaa, kun tuota se toimii silloin tuosta. Taikka sitten se on vaan semmonen, että tuota, jos siinä on ladattavat patterit, niin katsotaanpas miten käy, kun pannaan tuohon töpseliin se. Tuloko sinne valoa? No ei tule tietenkään. Täällä on näitä nappuloita. Tässä vissiin lukkee tuo ohjekirja. Ei kun tää ei ole päällä tää USB. Tulloo. Kato, het heräs, kun paino nappia tuosta. Oottoria ei näytä mitään. 31 astetta näyttää tuohon indooriin. Eli tämä on nyt niinku indoori, mutta meillä se tulloo nyt päinvastoin, että tästä tulee outdoori, kun se tulloo tähän pöydälle. Ja tämän voi laittaa tämän langattoman sensorin johonkin tuonne sisälle. Katsotaanpas tuota, niin kun laitetaan patterit, että mitenkä tuossa käy. Käy sitten tuota tuossa hommassa, että rupeeko se toimimaan tuo ulkoanturi. Joo, kyllähän se rupes het näyttämään lukemia tuo sisäanturikin. Jaksaskohan se ottaa, jos veisin tuonne yläkertaan tuo sisäanturin, niin tuota lähettää sieltä asti. En osaa sanoa, mutta kokeillaan. Katsotaanpas miten käy siinä. Kylläpä se vaan rupes lähettämään sieltä asti tuolta yläkerrasta. Eli nyt nähdään alakerrasta, että paljonko yläkerrassakin on lämmintä. Ja paljonko on kosteuslukemat siellä. Sisällä on viileämpätä. Eikö sisällä on lämpöisempätä. Nyt mitä nämä pitää lukea nyt toistepäin, että tuota niin outdoorin lukkee, että se on sisällä ja indoorin lukko, että se on ulkona. Kun tää on ulkona nyt tää, minä haluan sen tähän toimistolle tämän näytön, niin tuota joo, tämä olikin hyvä keksintö nyt, kun tää toimii vielä tuolta verkkovirrasta, niin ei syö pattereita. Tuo lähetin tietenkin syö pattereita, mutta 1800 ilmanpaine, 31,8 on sisällä lämmintä tuolla yläkerrassa nyt pilvisenä päivänä. Ja täällä ulkopuolella on 31,1 astetta ja sisällä on 66% ilmankosteus. No se on melkein sama kuin ikkunat on kaikki auki.
mutta silti tuota, niin ulkona näyttää 68%, että on siinä pikkuinen ero. Täytyy ruveta kahtoon tuota ohjekirjaa, saa nuo kellot ja kuuasennot sun muut niin tuota, paikalleen, ja sille pitää keksiä vielä joku paikkakin sitten, että mihinkä se mahtuu tähän. Varmaan tuonne johonkin ylös se on laitettava. Ei tässä pöydällä ole niin paljon rojakkata, että eihän myö mahuta sekkaan, jos vielä tuokin tähän tulloo. Joopa joo! Sinne se nyt asettu tuo mittari tuonne noin, sillä on hyvä paikka siinä. Tuolta vähän hipasoo, niin se näyttö kirkastuu. Ja nuo ilmankosteuslukematkin ne muuttuu ihan toisenlaiseksi. Sisällä on 67 ja ulkona on 78. 28,7 astetta lämmintä ja sisällä 32. Kestää näköjään vähän aikaa asettua, mutta aika hyvin se ottaa tuolta noinkin kaukaa, kun se on nyt tuolla sisällä se niin sanottu ulkolämpöanturi. Mutta kun minä haluan, että nämä näytöt on tässä, ei sitä viiti tuolta yllältä juosta kaahtomassa, niin tuota, tästä on hyvä seurailla vähän tuota maanviljelyssäätäkin, että mitenkä ilmanpaineet kehittyy, tullaanko satteita ja muuta sen semmoista. Lämpötilaa. Taimaalaisilla noita ei juurikaan ole noita lämpömittareita, niin tuota, niillä on vain tuota niin kuuma tai mahdottoman kuuma tai kylmä. Niillä ei muita asteita ole ja lämpömittareita on hyvin harvassa paikkaa Taimaassa. Toisin kuin Suomessa, niin taitaa olla melkein joka mökissä se lämpömittari. Vai pitääkö se siellä sanoa, että pakkasmittari? Mutta tuo on nyt hyvä. Saa nähdä kauanko tuo kestää, kun tuo on tuommoinen taustavalollinen versio. Että häipyykö se taustavalo tuosta mitenkä äkkiä. Sieltä on meidän vieraskin tunnin verran ajellut tänne päin. Tänne päin, että varmaan tuota tunnin sisällä taikka reippaan tunnin päästä on täällä. Sitten me nähdään, minkä näköinen ukko siltä tullut. Jännitys tiivistyy. Mutta tuo on nyt hyvä tuossa. Ja se on se batterihomma, kahtelin tuota ohjekirjaa, niin ne voi ne batterit laittaa sinne, ei se niinku laattoo niitä. Ne on vaan tuota, sitten niin kuin jos sähkökatko tulloo, niin pysyy muistipaikat. Muistipaikat tai sitten sitä voi käyttää tuota vähettä niiden pattereiden kautta, mutta nyt se on tuolla verkkovirralla. Niin eipähän vie pattereita. Ja Penikin tuli naapurista, niinkö? Peni, sinä et ollut koko aamu het naapurissa, niin. Peni on ollut het koko aamun naapurissa, kahtokeepas kun Peni tuli. Saako tätä käännettyä, tätä kamerata sen verran, että näkyisi. Peni näkyy kuvassa nyt. Peni on vilmitähtenä nyt, niin. Niin, loppuko sieltä jo ruokanaapurista? Pit tulla kahtoa, että olisiko täällä lisää. Olisikohan täällä lisää ruokaa, niin. Ei ole vielä, kuule Peni, saat ottaa päiväunet ensin. Aika pitkätkin päiväunet saat ottaa. Niin, mutta on sulla kyllä tuota vararavintoa sen verran, että kyllä sä pärjäät. Kyllä se Peni pärjää, niin. Pitäisikö sullekin laittaa silmätippoja, taas rähmiin nuo sun silmät. Laitetaanpa silmätippoja sullekin, itelle jo laitoin tuossa. No niin, sieltäpä tulee meidän yllätysvieras isut sullansa. Ja Jimmy Rönnqvistihän sieltä tulee. Jätkät on heti paikalla. Hyvää päivää. Tutun näköinen mies sieltä tuolta kännykän näytöltä. Miten meni matka? Ihan hyvin. No meni hyvin. Otan vähän kuvaa sinusta. Joo. Äsken kuului vaan ääni. Tuossa mikäs on kuule niin erikoinen tarina, että en usko itsekään. No. Olin pari kuukautta sitten hiihtämässä tuossa Patamäen vuoristossa ja karhu tuli yhtäkkiä sinne kuule suoraan eteen. Ja, niin. No mä ajattelin vähän aikaa ihmettä, mitä tässä voi nyt tehdä. Ja, no sieltähän se lähti, kato täyttä juoksua tulee kohti. Ja, ei muuta kuin
toinen käsi silimeetin ja toinen vaan nyrkki eteen. Se juoksi kuule suoraan nenäillä siihen kouraan ja siinä se vähän aikaa pyöri silmät selällään ja mä siinä pohjanmaalaisella ukemilla heitin niskan taakse ja otin korvista kiinni ja pyöräytin pari kierrosta ja siihen se jäi sitten. Ja mitäs mä tälle teen? Ja mä ajattelin, no ei mitään, että vien takaa eteen sitten nahkapäivineen ja sitten mitäs mä näin lihoille teen? Mä ajattelin, no vienpä ne keijolle sitten ja Et kuule usko, että siinä karhussa se on näin pitkä se karva ja sitten on sitä rasvaa, se sinne kun tuon verran lihaa siinä karhussa. Ai niinhän vähän jäi lihaa, mutta tää on, no, on muuten harvinaista herkkua. Karhun liha, onko se oikeasti sitä? Siitä ei tule enempää yhdestä karusta. Joo joo, sulle ei jäänyt itselle yhtään. Ei, eihän sitten noin pienestä ole mitään jakaa. Joo joo, en mä tiedä, että se on iso eläin, mutta se on se karva joku näin pitkä ja sitten siellä on paljon tyhjää siellä nahan sisällä. Ja... No niin, kyllä. Kiitoksia. Pannaan tähän jääkaappiin. Tätä ei kyllä kehtoo ihan heti aukasta. On sen verran harvinaista herkkua. Joo, pöytä. Nämähän kyllä säilyy. Joo, säilyy. Tälleen purkkiin laitettu karhu. Niin on. Pieneen kokoon saat kyllä karhun saanna. Joo, oli hyvä tuuri. Kiitoksia. Saat tulee mukana vielä purkkiin tänä. Joo, me lähdettiin tässä Jemmyn kanssa vähän isuhitsulla kruisailemaan ja käytiin tuossa Diy-kaupassa ja sieltähän löytyi aurinkokennon valloa ja tuonne noin. Kuorma, liinaa ja mikä se yksi on? Kolvi. Kolvi, niin joo, tuossa kolvi ja tinna. Nyt mennään käymään tuossa Pixin puolella, haetaan Jimmylle niitä hyttyskarkotin laitteita, mihinkä niin laitetaan niitä tyynyjä. Se on jännä, niin monet vieraat niitä aina kysellä, kun täällä käy, että on muuten ensimmäinen. Joo. Tuosta vasemmalle, niin kannattaa ajaa sinne takapihalle, eli tuosta vasemman kautta tuonne taakse. Tää on aina niin pulloversiona tää. Voi, istus tuo vesipönttö. Se on kohta polokimeen alla, niin mennään seinästä sisään suoraan. Tuonne noin. Tässä on aina ihan turha ehtiä parkkipaikkoon, kun siinä on 10 taimaalaista jo jonottaa, että ei tarvii kävellä. Mutta täältä on ihan lyhyt matka melkein täältäkin. Joo. Täällä on yleensä aina tilaa. Joo, käy vaan kahtomassa niitä ja meinaa ostaa itsellenikin yhden semmosen laitteen, jos siellä vaan on tarpeeksi niitä, niin mulla on yksi semmonen vanha, mikä ei lämpene enää kunnolla. Eli se on sähkökäyttöinen, niinku termaselli, mutta sähkökäyttöinen ja termasellin tyynytkin siihen käy. Kannattaa ajaa tuonne johonkin keskivaiheelle, siellä on se ovi. Niin käy vaan kahtomassa niitä, että mitenkä sieltä löytyis. Jossain tässä näin, niin on ihan hyvä, jos löydät paikan vaan mihinkä mennä. Tässä voi tehdä semmosen blondiparkinkin, että ajaa läpi, ei tarvi peruutella. Joku sanoo, että teit blondiparkin, kun pitäisikö tuota siirtää vähän. Ei tarvitse, se on kuule, me ollaan nyt varjon puolella tässä sopivasti. No niin. Mä ajattelin, saa sihtaa tuonne toiselle puolelle. Se on siinä. Tää näyttää lämpömittari, onko tässä lämpömittari? 41,6. No se näyttää vähän sitä, että auto on ollut parkissa, mutta kyllä se aika lämmin on. Käytiin tosiaan tuossa Pixissä ja en muistana sitä nimeä. Näitähän ne oli näitä. Mulla ei ole silmälasit päässä, niin eihän minä näe. No sä kirjoitit nuo vuorosanat niin pienellä, että ei saa mitään selvää, mitä pitäisi puhua. Niin mä näköjään kirjoitin. Mutta tuon näköinen laitos se kuitenkin on. Arsmaat. Arsmaat vissiinkin. Löytyy sieltä ja löytyy Jimmylle kanssa samanlainen. Nyt lähdetään kahtoon vielä, että löytyisikö ilman poutseri tähän isuutsuun. Isuhitsuun. Se on tuolla puolen tietä se liike, niin
tulee liikennevalot tuolla, niin heitä huu käynyt siinä. Selvä. Tällä asti joutuu käymään, jos ajaa Teskosta ohite, niin kääntymässä. Joo. Joo, eli me ollaan Antongissa. Monet varmaan kahtelijat muistaakin, että tutun näköisiä seutuja. Täällä ollaan paljon kanavalla pyöritty. No niin, siinä upua vielä. No ei kai se enää yöunilla ole, päiväunilla ehkä, mutta tuottajana ja ohjaajana toimi nyt meikäläinen ja laitettiin Keijo tuohon töihin heti aamusta. Että minut laitoitte rapuulossa tai laitoit rapuuloissaan töihin. No ei kai semmosia ole, mutta Ai niin kuin eihän myö joutu kuin mehua heille. Sepä se. Mutta laitetaan Tommin mopo akku paikalle, että päästään kurvailemaan Tommin pensat täältä tankista tyhjäksi. Mutta vanhat pensathan ne on, niin testataan miten muutaman kuukauden seisonut Fino lähtee käyntiin. Mitenkään kauan se muuten on seisonut? Milloinka se Tommi oli täällä, muistatko? Se oli huhti vai toukokuuta, miten se nyt oli? Joo. On se muutaman kuukauden seissut. Joo. Mä oon vähän tehty patentti tähän piuhanjuureen, niin ahistaa tuo kumitus. Nää vois laittaa, jos oikein viisaasti tekis tän, niin nuo pohjaruuvit tuohon sillä lailla, että ne pysyis paikallaan. Joo. Itse joskus jossain vehkeessä oli inhottavalla paikalla akku, niin laitoin pesuusiehden palaset, kun ei muuta osunut kouraan, niin sinne vastakappaleen alle. Joo, se olisi kyllä ihan hyvä idea. Näitä ei pitäisi kyllä tälleen aamuunisena ruveta tekemään näitä hommia. Tästä ei tule nimittäin yhtään mitään. No, siihenhän on totuttu kyllä jo. No siihen me ollaan totuttu kyllä. Mutta missä se miinusjohto nyt sitten? Se on tuolla välissä. Tämäkin on niin lyhyt ja pöytään miinusjohto, että ethän saa osoittaa tätä mitenkään tänne ylettämään. No hei, mutta niitten kanssa on nyt totuttu toimimaan. Joo. Ainakin lyö kipinät. On siellä virtaa. Joo. Joo, ja eilenhän tosiaan ladattiin se akku täyteen, että joo. Joku tietenkin viisana sanoi, että tuo miinus pitäisi laittaa ensin, mutta eikö plussa aina ensiksi? Niin silloin ei kipinöi, jos osuu runkoon, kato meisseli, jos on. Niin, mutta sitten kipinöi, kun laittaa tuo. Siinä on toistakin koulukuntaa, että sen takia miinus ensin, että ei kipinöi tulla akkuun navassa. Ei, kun aina plussa ensiksi, muuten niin se on se, palaa että jos sulla on sattumalta vaikka kellossa metalliranneke ja siellä olisi jo maa valmiina ja kyllä se on niinku ainut oikea tapa lyö plussa ensiksi. Minä kyllä lyön kanssa aina plussa ensiksi ja tuossa aputartterissa, niin siinä on semmoinen homma, että jos sä lyöt miinuksen ensin, niin se ei ota virtaa päälle ollenkaan. Joo. Vaan se pitää aina laittaa plussa ensin ja sitten miinus, ja se kipinoi hirveästi siinä vaiheessa, kun laittaa akunnapaan kiinni. Joo. Kiinni, niin siinä mielessä se on niinku, jos ajatellaan sitä että ei tule kipinätä sen takia, että räjähtäisi akku, jos siellä on kaasuja. Joo. Niin se on se toinen koulukunta, mutta. Nyt tuli virrat syttyi ja Tarttaako? Voiko se olla niin tyhmä, että se ei starttaa jos on jalustin maassa? Onhan se tietenkin, kun tää on tomaatti. Onko vähän kaatu? No niin. Kyllä lähtee.
lähti se. Vähän aikaa tarttuu. Bensakin haiso. Haisee ja upu tuli kahtomatta, kylläpä hyvin starttas. Joo. 37 000 siinä on mittaritaussa. Joo, se on vähemmän kuin meillä. Niin on. Vilikut toisille. Kyllä, hyvin toimi. Hyvin toimii, kyllä. Joopa joo. Sinne lähti ukko Tommin mopolla. Meillä oli Tommin kanssa sopimus, että me vähän käytetään ja ajellaan tuolla Tommin mopolla. Että se ei ihan noin niinku pikuukin makkaa siellä, että se ei ihan niinku myttiin nyt tuonne nurkkaan. Se on hyvä välillä vähän käyttää ja lattailla akkuja. Eilen illalla ladattiin tuo akkuja. Akkuja ja nyt Jimmy lähti koeajolle. Sinne se meni mutkasta tietä näkymättömiin asti. Katsotaanpa mitä siitä tulloo vielä. Mutta niin kuin näkyy, niin ei pitäisi aamusella ruveta. Aamusilla väsyksissä ja rapuloissa niin ei pitäisi ruveta rassoamaan mitään, kun eihän siitä tule yhtään mitään. Meillä oli eilen aika semmonen sanotaanko pitkä ja kostea ilta, niin tässä on vähän niinku tuota toistaitoisia ollaan vielä tähän aikaan aamusta. Sieltä se taitaa ukko tulla. Niin tuli ja meni. Sinne se päästi hirveätä vauhtia tuonne toiseen suuntaan nyt. Sieltähän se meidän koelentäjä tuloo. Jimmy tuloo sieltä. Hyvinkö kuluuko? Hyvin kuluu. Yllättävän pirtsakasti lähtee liikkeelle. Ja niin pitää laittaa Tommille viestiä, että lähettää meille bensarahaa pikkusen, niin päästään ja ajelemaan. Joo, eiköhän laiteta sille viestiä, että nyt on mopossa bensan loppu, että laitatko tulemaan Western Unionilla. Joo, tei. Pirtsakkaasti kyllä lähti liikkeelle ja hyvin löytyy. Joo. Se on fino tämä mopo. Tommin mopo, se on meillä säilytyksessä ja ihan hyvä peli. Käy ja kukkuu ja toimii. Näkyy menevän lujaakin. Mä ajattelin, että ukko tulloo jo sieltä tähän tielle. Minä olin jo kameran valaaminen, niin se vilahtikin tuonne. Joo, mä ajoin 200-300 ajoin tuosta ohi. Joo, vähintäänkin. Kyllä, on sillä joskus niin varmaan joku vähän kokeillut asfalttiakin. Pari naarmua, mutta muuten on ihan kyllä mahdottoman hieno peli. Kyllä, sillä ajelo. Ajelo on vielä vuosi kauet, ei mitään. Ettepä ikinä usko, mitä tapahtui tuossa äsken. Niin sehän tuo Pamokin tartsa, niin sehän liikkuu näillä lianeilla täällä kotikonnuilla. Ja no niinhän siinä kävi, että liani meni poikki ja niin vain tartsani mäjähti tähän selälleen maahan ja ei me siitä lannistuttu. Tehtiin sitten semmoista pamputikkaa tuohon ja ihan hyvän näköiset pamputikkaat saatiin tehtyä ja nyt on tarkoituksena asentaa tuonne pari tuommoista aurinkokennolamppua, että tartsani näkee yölläkin heilua täällä kotikonnuillansa. Asioiden varmentamiseksi siinä on nyt 2,5 teippi takana ja sitten tuommoiset mustat pienet lianinpätkät laitetaan vielä varmistamaan ettei vain tipaha tartsanin päähän nuo lamput. Joo, mutta kyllä tuli kyllä hyvät noista pamputikkaista.
siinähän tuota niin tartsani, kun mä jähti selälleen tuohon, niin meni kerrassaan betonikin halakin tuota niin ihan tuota niin se meni kahdesta kohtaa tuo tiekin tuosta vielä poikki ja ilmeisesti tuo naapuri autokin niin joo, sekin hyppäsi tuosta parkkiruusta toiseen, että ei se mikään ihan pikkumäjäys kyllä ollut. Noi vai tuli liaanit katkaistua ja ensimmäinen lamppu on nyt asennettu. Saa nähdä miten hyvin ne ottaa aurinkoa tuolta lipaalta, mutta kyllähän noille pitäisi periaatteessa kai kaikenlainen valo riittää, että tuosta oli kuulemma, en tiedä puhuuko se tartsani totta, mutta kirahvi oli kuulemma syödy palaan tuosta katosta. Miksei se totta? Niitähän menee tästä tuostakin ohi. Tääpä käy jo kysyä, jos sun katselijalla olisi paremmin tietoa, kun tästä isutsusta käytetään myöskin nimitystä Tairung. Että mahtaako joku tietää, mistä tuo on peräsi ja mitä lie tarkoittaakaan yleensäkään, että auton malli muuten on kumminkin Adventure Master etupäästä sama kuin Isuzun D-Max, mutta tähän on eilen illalla tehtiin tämmönen sikaosasto, missä on penkit myöskin, että saa 7 ihmistä kyytiin. Tämäkinhän oli lava-auto vielä ennen kuin me Tartsanin kanssa saatiin duunattua valmiiksi, että ihan hyvä tuli. Ei häpiä yhtä. Jaha. Tartsani sanoi, että sillä on yläkerta nolla asennossa, mutta nyt se on hoidettu sekin. Se on siinä. Se on siinä. Ja pamputikka toimi hyvin. Joopa joo. Ja tultiin Jimmyn kanssa tänne ilmastointipajalle. Ja auto ilmastointi ei ollut kovinkaan viileä, niin tultiin vähän tööttämään lisää mehuja koneeseen. Pitäis ruveta viilenemään. Tämä on hyvä paja tämä kyllä tässä. Tässä on rakennettu Mitsun ilmastointikin uudestaan. Hiluksissa on ehkä vähän isompi remontti menossa, mä luulisin. Ainakin siihen malliin on purettu vehettä. Pitäisikö kysyä, tarviiko ne apua? Joo, vois kysyä kyllä. Vois kysyä kyllä. Mä sanoin, että jos auto olisi tuossa vaiheessa, niin mä nostaisin hanskat pystyyn ja lähtisin kotiin. Jo. Ei se ole, kun nostaa ratin syliin ja lähtee kotiin. Osaisin kyllä hyvin purkaa. Joo. Hyvin osaisin purkaa, mutta se kasaan laittaminen voisi olla kyllä eri asia sitten. Meillä on sama ominaisuus. Joo. No niin, nyt meille tulee tänne lisää Suomen vahvistusta. Vahvistusta, mutta kohta jatkavat kyllä matkaa. Timin taksilla suoraan lentokentällä. No niin, tervehys. Päivä. Keijo. Vatiiko, kapleomme? Kaplo didinä. Camry. Aika uuden karhea vehe taitaa olla tuo. Oliko hyvä kyyti? Joo. Joo, mäkin voisin ostaa Mitsun vierelle tuommoisen. Jarppihan viimeisen päälle Toyota, sehän maksoi 2000 patia ekstra, että se pääsi Toyotalla tänne. Ahaa, joo. Mutta sitten täytyy kyllä tuohon
tähän tairungiin maksaa vielä enemmän ekstraa. Joo. Joopa joo, sinne ne lähti meidän vieraat nytte kohti Utaithania ja Jimmyn kanssa meillä oli tässä oikein mukava ilta ja päivä ja tosiaan saatiin Jimmyn isuhitsu ilmastointi kuntoon ja tuota saatiin hommailtua hyttysten karkotusvehkeitä ja uusi ilmanputsari Jimmy auto asiaan kuuluvasta varaosaa liikkeestä ja nuo on nyt tosiaan nuo valot tuossa, niin ne on vaan niinku testinä. Ne on sen takia nippusiteillä ja teipillä kiinni, että testataan niitä ensin vähän, että mitenkä ne toimii. Ne on vähän niinku tuon katon suuntaisestikin tälleen näin siellä. Mutta sitten kun ne pannaan lopullisesti, niin pannaan ruuvilla kiinni. Ja mutta katsotaan nyt tällä kiinnityksellä ensin, että toimiiko ne ja mitenkä ne toimii, mutta ja ihmetellään sitä. Ja sitten kun se on niin kuin vähän niin kuin toiminta varmistuu, niin sitten vasta pannaan ruuvilla kiinni. Siinä on Tommin mopo. Niin kuin Jimmy tässä aikaisemmin lupasi, niin se lupasi sillä käydä vähän koeajokierroksilla ja kävikin. Hyvin pahoillaan oli kyllä siitä, että Tommi ei lähettänyt meille ollenkaan bensarahaa, vaikka tehtiin näin iso työ. Näin iso työ Tommin mopon kanssa, että se olisi niin kuin iskukunnossa, että ei muuta kuin Tommikin vaan sieltä reissuun, niin pääsee ajelemaan. Mutta se nyt ei tässä toteuvu kyllä ihan heti. Heti työnnetään se kohta taas tuonne varastoon ja se jatkaa lepäilyä siellä sitten. Ajetaan sillä välillä pientä reissua ja katsotaan, että se pysyy kunnossa. Joopa joo. Noita aurinkokennon valoja tuossa vähän testaillut, niin ei tuosta paketista millään käynyt ilmi se, että ne ei nyt olekaan semmosia valoja, että ne palaa jatkuvasti, vaan ne on ainoastaan se hämäräkytkin, mitä ne mainostaa tuossa, niin se toimii sen liiketunnistimen kautta. Eli ne on semmoiset valot, mitkä syttyy ainoastaan silloin, kun siinä on liikettä noiden valojen lähellä. Ne männöö kyllä kyllä ne sitten toisiin tarkoituksiin ja tuohon hommataan semmoset valot, mitkä on sitten aurinkokennolla, että ne pallaa niinku koko ajan. No tää on niin hämäävä oli tämä paketti, että vaikka näitä Jimmyn kanssa yhdessä kateltiinkin tässä lukoo kyllä, että tässä on liiketunnistin ja automaattinen hämäräkytkin ja kaikkea semmoista, mutta niitäpä ei saakaan palaamaan sillä lailla noita valoja, että että ne sais palaamaan silleen, että ne palas niinku hämärässä koko ajan tai niin pitkään kunnes akku sanoo, että ei kiitos. Se oli semmonen vähän niin sanottu hutiostos, mutta näitä kun lukkoo näitä lappuja, vaikka lukkoo kuinka tarkkaan, niin tästä ei niinku käy ilmi. Täällä on semmosiakin asioita, mitä näissä lampuissa ei oikeasti ole, vaikka mitenkä yrität niitä käännellä ja väännellä, niin siinä ei kuin yksi painonappikytkin, se on joko on tai off. Siinä ei ole kolmea asentoa, vaikka sitä eilen tutkittiin, niitä voisi olla. Elikkä sitten tässä on vielä kerrotaan tämmöisistä, että puolitehomoodia. 100% tehon moodi, ei siinä semmosia toimintoja ole ollenkaan. No on vähän niinku näitä, että kun kiinalainen sanoo jotakin, niin se on sitten olevinnaan niin, mutta se ei aina ole niin. Siihen on oppinna, mutta tämän tyyliset lamput mä vielä hommaan tuohon. Niitä on semmosia, että ne sitten pallaa jatkuvasti, kun tullaan hämärätä. Semmonen on tarkoitus. Ja tuossa testailin niitä, niin
Ei ne sitä vaikka tuon nappulan käännä toiseen asentoon, niin ei se... Se on vaan on off, eli tuota, niin se pallaa vaan tuon liiketunnistimen kautta. Mitä mä nyt en pitänyt semmosena tuota tärkeimpänä ominaisuutena, vaan tuota hämäräkytkintä. Hämäräkytkintä, mutta se on semmoinen ostos tällä kertaa eikä toiminna sillä lailla. Tai toimiihan se niin kuin se tuota niin pitääkin, mutta se ei ollut semmoinen, että mikä oli tarkoitus tuohon hommata. Mutta niitä tulloo joskus hutiakin näissäkin hommissa. Joo, ja se kun mä puhuin tuosta bensarahaa hommasta, että Tommi ei ole lähettänyt meille bensarahaa, niin se on vaan minun ja Jimmyn tuota semmoista huumoria, että sitä ei välttämättä kaikki ymmärrä. Jälkeenpäin jäin miettimään, että joku voi ottaa sen pian vaikka tosissaan sen jutun, niin mainihin sen nyt tässä, että eihän me nyt tietenkään ootella Tommilta bensarahaa sieltä Suomesta. Suomesta siinä asiassa, jos me vähän testaillaan sen mopoa ja tuota niin mitenkä sanois, että tuota niin virkistellään sitä, että se pysyy niin kuin kaikki osat liikkuvana ja tuota niin akku pysyy hengissä, mutta sillä pitäisi ajaa vähän pitempi matka, minä taidan ajaa sillä huomenna, ei ole kyllä Tommin luppoa minulla, mutta taidan ajaa sillä tuota niin huomenna tuohon päiväkahville heitän lenkin tuolta vähän niin kuin pitemmän kaavan kautta, niin se virkistyy paremmin. Se Jimmy sillä ajoi semmoisen pienen lenkin tuossa ja kokeillaan huomenna vielä uudestaan. Ja minä sain hienoja tuliaisia tuota niin Jimmyn mukana ja sitten Jimmyn kaveri Jarkko vielä tuli tuota myöhemmin tässä. Pikkusen aikaa kerettiin turista ja vähän haukata palasta ja sen semmoista, mutta tuota niin oli mukava nähdä ja Jarkkokin toi sieltä tuliaisia minulle, sieltä tuli kaiken näköistä, mutta katsotaan niitä tuliaisia, mitä tuli sitten Jimmy ja Jarkon mukana, niin tuota, katsotaan niitä huomisella videolla, kun ei tässä nyt ei oikein enää alkaa olla aika ilta myöhä ja ei kerätä enää sen enempää kuvaamaan, pitää ruveta siihen editointihommaan ja tuota, katsotaan niitä tuliaisia, mitä tuli, oikein hienoja tuliaisia oli ja Tommille kanssa kiitos. Tommikin oli siellä osallisena näihin minun tuliaisiin, mitä sieltä tuli Suomesta. Ja tuli hienoja juttuja ja herkullisia juttuja ja tuota, semmosia, mitä on kaivanna täällä Taimaassa, mitä on vaikeampi täältä löytää. Ihan mukavia tuliaisia oli ja kaikki menee aivan varmasti käyttöön. Ja Juhalle tiioks sinne Suomeen, niin tuota, vaikka tässä nyt on vähän törpöteltykin eilen illalla Jimmyn kanssa meillä oli hyvät jutut ja vähän törpöteltiin ja aamulla meinas olla vähän pää kippeäkin, niin tuota. Sitä. 3 tähän jallua ei ole vielä korkattu, se on vielä korkkaamattomana tuolla jääkaapissa. Jääkaapissa ja minä lähetän sinulle kyllä sen kuvan siitä sitten, kun se korkataan. Korkataan, mutta se saattaa aikansa ottaa ennen kuin on semmoinen viilinki, että korkataan jallupullo. Ja tuota, katsotaan nyt sitten, minkälainen kuva siitä hetkestä saadaan sinne Suomeen lähetettyä, mutta jonkunlainen siitä tulloo vielä ja katsotaan sitä myöhemmin. Mutta tälle päivään meillä alkaa olla tässä tätä materiaalin tynkää tosiaan sen verran, että me pallaillaan huomenna asiaa ja ihmettelemme lisää. Tälle päivään se on moro.